Morjesta kaikille sinne luon toiselle puolelle. Kello on 1.14. Ja näin ennen nukkumaan menoa ajattelin hakea itselleni painajaisen. Tosin tämä nyt ei kuitenkaan tule ihan kauhuelokuvan muodossa tai thrillerin tai minkä tahansa muodossa. Tämä tulee ilmeisemmin musiikkivideon kohdalla. Tämä musiikkivideo on nimeltään Daddy Issues ja sen esittää Trissa Paytas. Se sama nainen, joka twerkkasi tisseillään tässä muutama päivä sitten. Jotenka, kuulostelemaan, reagoimaan ja ihmettelemään. Wish me luck.
No, aika lailla, pikkusen vähän sen tuotsi liikakoulusta. Tuli mieleen lopussa aika lailla taksikuski, koska siinä lopussa Travis Bickle, mitä De Niro näytteli, niin lähti kostareissulle ja totta kai Trisha otti samanlaisen niin kuin mohaakin. Vähän niin kuin pidemmän versioon teikään samanlainen vihreä takki ja kostoteema. Mutta tämä musiikkivideon tarkoitus, mitä ilmeisemmin oli niin kuin kertoa se, että tämä alkaa kauppareissusta, hän on kaupassa. Ja sinne joskin ryöstää, joka ampuu sitten myyjän. Ja Trisha todistaa tänne ja pakenee tiskin taakse. Ja repii sitä aseen ampua ryöstäjän. Ja sitten taksikuski tulee ottaa Trishan mukaan. Ja Trishan niin kuin flashbackissa mä, niin kuin näkyy, että se olisi niin kuin paritettava ja sitä käytetään hyväksi jene. Ja sitten se niinku, no okei, itse asiassa sanoin, Patrin oli tässä näin, eli hän olisi kostaa. Mutta minkä takia se alkoi sitten kaupasta, en voi tietää, mutta oli vähän semmoinen niin sanottu, että eli tämä on vähän niin kuin tämmöinen omakantainen taksikuski musiikkivideo, mutta no, en oikein tykännyt itsekään, kuten mun kaverikin sanoi kanssa, että se kolmannen kiinnostavastakin ehdotuksesta, mutta todellakaan ei ole mitenkään niin kuin Trishan parhaita. Mulle kyllä voi laittaa Trishankin musiikkivideoehdotuksia, mutta tietynlaista semmoisen, mikä niin kuin on ihan OK-tasoa tietenkin. Mutta taksikuskereferenssistä minä tykkäsin aika paljon, koska mitenkin olen leffa aika monta kertaa, joten tunnistin aika monet merkit, mutta liikaa verta My Opinion ja musiikkivideossa. Ja ei Trishan tyylinen, joten se aikaisempi, mikä taas olikaan, mikä mä nyt katoin, niin se on paljon parempi, joten näin. Jotenka tänään myöhemmin tulee The Antwoord-päivästä 2 videota, mihin mä reagoin varmaan kertalleen yhden kerran ja toisen kerran, tai miten taas meneekään sitten, niin mä reagoin sitä niihin. Ja kiitoksia jälleen tästä. Minä toivotan kaikille hyvät yöt, hyvät huomenet, hyvät aamut, hyvät iltapäivät. Milloin taas katsoittekin tätä näin, mutta ei ollut Trishan parhaita, harmi, joten huomiseen, eli tähän päivään, tai miten taas näittekään, miten moi. Ja mietitään vaikka varmaan, mikä takia muuta huivi päässä. Bandana day.